Esimerkiksi tämä pahamaineinen N-sana, niin se on aivan eri juttu, jos sitä käyttää sitten tuolla joku kansanedustaja, joka puhuu, anteeksi vaan, hyppivistä neekeriukoista, koska tuota kansanedustajia saa aina siteerata, kun jos sitten Peppi Pitkätossulla onkin sitten neekerikuningas isä. Täytyisi katsoa sitä, mitä tarkoitetaan sanoilla, eikä pelkästään sitä sanaa itseään. Eli motiiveja siellä takana. Mitä mieltä olet, Renas, tästä? Tämä on ensinnäkin ihan superjärkyttävää, että mä oon tällaisessa tilassa, missä valkoinen ihminen niin kuin ruskean ihmisen vieressä 2 kertaa käyttää tuota N-sanaa niin kuin ihan tahalleen. Niin tämä on musta ensinnäkin todella epämukava, todella epäsensitiivinen, turvaton tila tällä hetkellä. Että on tosi ikävää, että mä oon tässä tilassa, joudun tähän keskustelun tällä tavalla. Mitä on ne sitten teidän teot? Mä haluaisin myöskin tietää, että kun jatkuvasti kritisoidaan intersektionaalista feminismiä tai meitä, jotka tekee antirasistista työtä ja meitä syytetään cancel-kulttuurista tai jostain muista asioista, mutta mitä on ne sitten teidän teot? Mihin te käytätte teidän aikanne silloin? Mistä te olette korjaamassa sitten niiden miesten ongelmia, miesten syrjäytymistä tai muuta nälänhätää? Missä on ne teidän teot? No mä olin esimerkiksi viime perjantaina, käytin koko illan, ajoin Tampereelle, olin siellä nenäpäivässä. Olen ollut joka on siellä myös ongelmallinen kyllä, hyvinkin kärsimyskuvastoa ylläpitävä. Etkö säkin nyt tässä juuri tietämättä paljonkaan siitä, mitä mä oon tehnyt, mitä mä oon puhunut, mitä mä oon kirjoittanut. Sä automaattisesti oletit, että mä oon tätä kauheata vanhaa valkoista patriarkkaa, joka vaan edistää rotusortoa osallistumalla nenäpäivään ja niin edelleenkin. Jos tämä ei ole niin kuin muurien rakentamista, niin mikä sitten on?